Lämpimästi tervetuloa meidän tämän illan Kysy Raamatusta -ohjelmaan. Ja meillä onkin tänään sellainen aihe, että olemme vähän itsekin olleet ymmyrkäisenä tämän kanssa, että kun tammikuussa suunnittelimme sitä, että miten kevään Kysy Raamatusta -illat menevät aiheiltaan, niin silloin päädyimme siihen, että tähän maaliskuun teemaksi otetaan lopun ajat. Emme suinkaan tienneet sitä, että missä tilanteessa meidän maailmamme on maaliskuun loppuvaiheessa. Joka tapauksessa me ollaan tänä iltana teidän kysymystenne äärellä, ja kysymyksiä saa vieläkin tämän ohjelman aikana esittää sinne ohjelman kommenttikenttään, kommentoida, kysyä. Sehän on tämän ohjelman idea. Kysy Raamatusta ei muuten toteudu, jos ei ole kysymyksiä, ja ohjelman aikana todella niitä voi myöskin lähettää. Mä olen Saunaloman Ulla, ja mulla on ilo tänään olla haastamassa teidän kysymyksillänne ja myöskin vähän semmoisilla yhteisesti nousevilla teemoilla, niin meidän kolmea vierasta, tai sanotaan paremminkin tuttua, ja esittelen heidät tässä lyhyesti. Ensinnäkin Olli Seppänen. Olli, tervetuloa. Kiitos. Sieltä Kuopiosta meidän mukaamme, ja sä olet meillä Kansanraamattuseurassa kouluttajana, raamattuopettajana, ja paljon pohdiskellut sitä, että miten Jumalan käsi on ollut Suomen suojana, ja samalla sitten nämä teemat on sua lähellä. Ja sitten tervetuloa Juho Sankamo Turusta, Suomen Turusta, siellä missä kaikki viisaus on asunut ja kulttuuri on Suomessa lähtenyt, niinhän sitä sanotaan. Juho, kiitos, olet mukana, ja sä olet teologian tohtori, ja pari viikkoa sitten sain olla sun kanssa tuolla Vivamossa Vanhan testamentin äärellä, kun siellä oli Vanhan testamentin matkassa viikonloppu, ja siinä yhteydessä tuli esille myöskin, että kun meillä ollaan tekemässä nyt uutta käännöstä Vanhasta testamentista, niin sä olet siellä käännöstyöryhmässä myöskin mukana. Ja myös näihin lopun aikoihin olet paneutunut, ja tänä iltana kanssamme. Kiitos siitä. Ja sitten meidän tuttu Marko Sakuli, meidän nettipappimme. Ja Marko on niin kuin ollut näissä ohjelmissa mukana myös juuri sen tähden, että kun nettipapille tulee kysymyksiä, niin niistä kysymyksistä myöskin sitten ammentuu näihin ohjelmiin. Toivotaan, että meidän yhteydet pelaa. Meillä oli tässä, kun me vähän tätä iltaa käytiin läpi, niin vähän ongelmia yhteyksien kanssa niin tuonne Turkuun kuin, niin kuin Kuopioonkin, mutta katsotaan, miten lähtee homma pyörimään. Ja mä olen siis Saunaloman Ulla, ja tosiaan ollut tekemässä näitä Kysy Raamatusta -iltoja. Ja me lähdetään liikkeelle, ja vähän huolissani katselen nyt tuota ruutua, kun Ollin kuva on siellä vähän niin kuin... Kuuluuko mun ääni vielä? Ääni kuuluu kyllä. Joo, että... okei. Mä blokkaan itteni pihalle ja tuun takaisin tähän. No selvä. Tehdään niin, että Kuopio hetkeksi häviää. Me ollaan saatu siis kysymyksiä teiltä, ja me ollaan niitä tässä vähän järjestelty. Ja me haluttiin lähteä tässä liikkeelle sillä tavalla, että me lähdetään vähän semmoista laajemmasta, ei lähdetäkään ihan yksittäisistä kysymyksistä liikenteeseen, vaan katsotaan ensin vähän niin kuin sitä laajempaa näkökulmaa ja sitä, että miten näitä asioita Raamatussa lopun aikoja, miten niitä käsitellään ja mistä kaikkialta sitten löytyy. Aika useinhan me ajatellaan, että se, mitä lopun ajoista sanotaan, niin se liittyy nimenomaan ilmestyskirjaan. Mutta näin ei kuitenkaan ole. Tervetuloa, Olli, takaisin. Ja itse asiassa tässä onkin hyvä, kun tulit takaisin, koska ensimmäisen kysymyksen ajattelin laittaa sinulle. Olli, Raamatussa puhutaan aika monissa paikoissa itse asiassa lopun ajoista, ja niistä opetetaan siellä, niin avaapa meille vähän sitä, että mistä kaikkialta me voimme Raamatussa löytää opetusta lopun ajoista. No mä lähtisin siitä liikkeelle, että mitä Jeesus itse niistä puhuu. Ja jos lähdetään Uuden testamentin ilmoituksesta, niin Matteuksen evankeliumin luvut 24 ja 25, ne liittyy Jeesuksen eskatologiseen puheeseen. Ja edelleen sitten, kun mennään eteenpäin, niin Markuksen evankeliumin luku 13.
ja Luukkaan evankeliumissa luvussa 17 on pätkä ja edelleen Luukkaan evankeliumin luvussa 21. Eli nämä on siis Jeesuksen eskatologiset puheet. Ja edelleen sitten Paavali on ripotellut ja Pietarikin vähäisesti niin omiin kirjeisiinsä näitä näkökulmia, kun heidän aikanaan Jeesuksen paluu odotus oli suurta ja hän niin kuin ikään kuin sitten niin kuin toppuutteli, että ei tarvitse niin kuin hätäillä, että kaikki on kunnossa, vaikka se ei vielä tapahtunutkaan. Ja sitten Johanneksen ilmestys on ilman muuta, sehän on eskatologinen lähes alusta loppuun saakka. Mutta sitten vanhan testamentin puolella Jesajan kirja, joka on eniten uuden testamentin puolella niin kuin lainattu kirja, niin sieltä löytyy selkeästi Jesajan luku 2, joka on yhtenevä Miikan luku 4, puhutaan tästä tulevasta rauha-ajasta. Ja edelleen Jesajan luku 11. Siinä voidaan nähdä niin kuin kaksi vaihetta. Jeesuksen ensimmäinen ja toinen tuleminen. Muistaakseni jouluaaton tai päivän lukukappaleita kirkossa. Ja sitten Danielin kirja, Hesekielin kirja, on hyvin, hyvin eskatologisia. Joskin esimerkiksi Hesekiel hyvin vaikea tulkinta, niin ainakin minulle. Ja sitten Aamoksen kirjalta löytyy, eli vanhan testamentin ilmoituksesta, Danielin kirjasta, taisin sanoa jo, ja Sakarian kirjasta, ne loppuluvut. Eli Raamattu niin kuin raottaa jo vanhan testamentin ilmoituksessa niitä asioita, josta voidaan löytää kosketuspintoja uuden testamentin ilmoituksesta, mitkä äsken mainitsin. Ja tällä tavalla siitä tulee semmoinen yksi kokonainen paketti, jota sitten tulkitaan monella eri tavalla, mutta yhteistä kaikille on se, että on tuleva maailman aika toivon näkökulma, jossa Jeesus palaa. Kiitos, tämä oli hyvä katsaus. Kun Marko kuuntelit tota, niin mitä ajattelet siitä, että kun meillä on nyt sitten vanhassa testamentissa ja uudessa testamentissa näitä tekstejä, eli ne on hyvin eri ajoilta ja sitten ne on vähän erilaisia, osa on Jeesuksen omaa opetusta, niin mitä kaikkea sä löydät sieltä niissä teksteissä sillä tavalla, jos ajattelee niitä ajankohtia ja sisältöjä ja näin? Se on kaikki tämmöinen, mikä viittaa tulevaan, sellainen puhe Raamatusta, se lähtökohtaisesti alkaa olla aina hyvin paljon enemmän kuvakieltä ja sen toteutumista ei aina niin tarkasti tiedetäkään. Ja se näkyy näissä teksteissä sillä tavoin, että toi vanhan testamentin profeetiat, hyvin monet vanhan testamentin profeetat puhuu tulevasta Messiaasta. Ja näihin profeetioihin kietoutuu useita tasoja. Vanhan testamentin profeetioista on usein sanottu, että niillä on kolme toteutumistapaa. Jollain tavalla ne niin kuin toteutuu siinä profeetan aikana, saattaa näkyä jotain. Jotain tapahtuu silloin, kun Jeesus tuli ensimmäistä kertaa maailmaan, ja osa näyttää olevan sellaista, että ne ei olisi ikään kuin vielä tapahtunut, vaan ne ehkä viittaa sitten siihen, kun Jeesus tulee toisen kerran takaisin. Tämmöisiä sävyjä näkyy siinä vanhan testamentin lopun ajallisessa puheessa. Sitten taas Jeesus itse, kun puhui maailman lopusta, niin juurikin nämä puheet Matteuksessa, Markussa, Luukkaassa, mitkä Olli luetteli, niin niissäkin on semmoista monitasoisuutta. Jeesus opettaa hyvin selvästi omasta takaisin tulemisestaan, ja silti hän kietoo siihen samaan 70-luvulla tapahtuneen, vuonna 70 tapahtuneen Jerusalemin temppelin hävityksen, ja osittain joutuu vähän kyselemään aina, että puhutaanko nyt siitä tuhosta vai puhutaanko maailmanlopusta. Nekin kietoutuu mielenkiintoisella tavalla. Mutta kuitenkin siitä huolimatta Jeesuksen opetus hänen takaisin tulostaan on niitä asioita, jonka äärellä kaikkein eniten kannattaa lopun aikoja miettiä, koska se on se ydin, se luuranko. Mutta ennen Jeesuksen omia puheita, niin Paavalin tessalonikalaiskirjeet ne on itse asiassa vanhempia kuin kirjoitetut evankeliumit, vaikka tietenkin Jeesus piti ne puheet ensin. Mutta Paavalin opetus lopun ajoista, niin se on siinä mielessä jännä, että siinä näkyy yksi aikalaisten suuri tuska, koska kaikki odottivat ensin, että Jeesus tulee heidän elinaikanaan takaisin. Ja sitten heillä tuli suuri kysymys, että osa meistä on kerinnyt jo kuolla. Miten näiden ihmisten käy, kun Jeesus tulee takaisin? Ja siksi tämmöistä hyvin käytännöllistä näkökulmasta Paavali ponnistaa omissa opetuksissaan.
Pietari, Johannes ottaa omia näkökulmia ja erityisesti Johannes. Johannes on ainut, joka puhuu antikristuksesta näissä kirjeissään, eli noista Kristuksen vastustamisesta. Ja yksi näiden kirjeiden mielenkiintoinen sävy on, että niissä puhutaan aika monesti lopun ajoista ja viimeisistä päivistä, ja silti nämä kirjoittajat sanoo, että me elämme niitä aikoja nyt. Eli tavallaan se, että nämä Uuden testamentin kirjeiden kirjoittajat ajattelevat, että lopun ajat alkoivat heidän aikanaan, se on vaan kestänyt aika kauan. Ja sitten on viimeisenä tämä ilmestyskirja, ja minun näkökulmani on se, että ilmestyskirja puhuu tulevaisuudesta vähemmän kuin nämä selväsanaiset asiat. Minun näkökulmasta ilmestyskirja on enemmän semmoista apokalyptista kirjallisuutta, eli se puhuu kuvakielellä aina voimassa olevista asioista. Siihen kuuluu myös puhetta tulevaisuudesta, mutta hyvin moni asia, mikä aina tulkitaan ilmestyskirjassa ennustukseksi, niin onkin minun mielestä kuvakielistä kertomusta siitä, mikä on totta koko ajan. Olipa pitkäsanainen, mutta tämmöinen. No, tällä kertaa mä sallin Markusen, mutta päästetään nyt sitten Juho myöskin kommentoimaan sillä tavalla, että kun ajatellaan sitä, että niin kuin Olli jo niin kuin viittasi tuolla, niin se, että tulkintoja on ollut kautta aikojen monenlaisia, ja nyt oikeastaan voisit vähän avata johon sitä, että jos mietitään ihan niin kuin, nyt tässä ikään kuin viimeisiä vuosikymmeniä, kun Raamattua on tutkittu ja niin kuin asioita siellä työstetty, niin minkälaisia näkökulmia siellä Raamatun tutkimuksessa on nostettu esille näihin teemoihin liittyen? Joo, kiitos. Mulla tuli nyt vaan mieleen spontaanisesti tämmöinen asia. Aikoinaan luin tämän keskiaikaisen suuren kirkkoisän ja kirkon opettajan Bernard Lervön ajatuksen adventtisaarnoissa. Oli tämmöinen, että Kristus tulee kolmella tavalla meidän ihmisten luokse. Ensimmäisen kerran hän tuli historiassa, kun hän syntyi Betlehemissä. Se oli nöyrästi, hän syntyi sinne nöyryyteen ja Betlehemissä 2000 vuotta sitten. Äärimmäisen tärkeä tapahtuma. Ja sitten hän tulee viimeisinä aikoina paruusiassa lopun aikana kunniassa, ja kaikki näkevät hänet ja polvistuvat hänen edessä ja tunnustavat hänen herruutensa. Mutta tässä Betlehemin ja paruusian välissä on äärimmäisen tärkeää, että hän saa tulla sinun sydämeesi. Ja sen hän tekee tavallaan vähän niin kuin sisäisesti, ja se on valtavan tärkeä asia. Siitä Betlehemistä ja paruusiasta ei ole niin kuin hyötyä, ellei hän saa tulla sinun sydämeesi siinä välissä, ja sen hän tekee uskon kautta, sanan kautta, sakramentin kautta. Ja se on aivan tärkeä, kuinka valmistaudut paruusiaan, ota Kristus sydämeesi. Ja niin kuin Ulla tuossa huomautti, eli nämä tutkimukselliset asiat, niin olen siis Uuden testamentin alan tohtori, ja olen yllättynyt siitä aika paljon, kuinka paljon nimenomaan akateemisessa raamatututkimuksessa, kun pohditaan Jeesuksen omaa missiota ja itse ymmärrystä, niin Jeesus nähdään nykyään, tai ajatellaan, että Jeesus ajatteli, että lopun ajat oli valtavan tärkeitä hänen missiossaan. Ja tämä näkyy monissa asioissa. No siinä, että hän piti itseään messiaana, messias kuului lopun aikaan. Se, että hän kutsui kadonneita lampaita luokseen, ja Israelin kadonneet lampaat Jeesuksen yhteyteen. Se, että Jeesus kokosi 12 apparilleen, vähän niin kuin 12 isän kantaisää tai heimoa symbolisesti. Nämä kaikki liittyy tähän niin kuin lopun ajoiveisiin. Silloin kun graduaani aikoinaan tein Luukkaan evankeliumin tästä lähetyskäskystä, niin siinä yllätyin aika vahvasti siitä, että varsinkin lähetystyö, evankeliointi ja kaikkien kansojen evankeliointi liittyy tähän ajatukseen, että nyt on, niin kuin Marko sanoi tuossa alussa, että lopun ajat ovat jo täällä.
niin kirkon lähetystyö kaikkien kansojen keskuuteen, ei pelkästään Israelin ja juutalaisten keskuuteen, vaan maailman ääriin, on voimakas merkki siitä, että nämä lupaukset ovat toteutuneet, Kristus on tullut ja näin tämä kuuluu kaikille kansoille. Hyvä, me varmaan ehkä palataan vähän noihin teemoihin myöhemmässä vaiheessa. Mä ajattelen, että toi ilmestyskirja, kun on aika niin kuin hankala kirja niin kuin lukea, jos näin voi sanoa, siis siinä mielessä, että miten sitä pitäisi ymmärtää ja miten sitä pitäisi tulkita, niin mitä te sanoisitte nyt, kun ihmiset sitä lukevat, niin mikä neuvoksi, miten sen kanssa pitäisi toimia, kun se on siellä meidän Uuden testamentin joukossa ja kirjojen joukossa ja ei sitä nyt lukemattakaan voi tietenkään jättää, mutta miten lukea, antakaapas vähän ohjeistusta ja jotenkin miten te olette itse sitä lukeneet. Marko, sä viittasit vähän tuohon, mutta otetaan pöyhästään tätä nyt vähän enemmän vielä. Mitä sä, Olli, sanoisit tähän, että miten olisi hyvä lukea ilmestyskirjaa? Mä lähtisin liikkeelle siitä, että Jeesuksen eskatologista puheesta, eli lähtisin vaikka Matteus 24, ja sitten ottaisin rinnalle ilmestyskirja, ja jos vaikka vertaa niitä Jeesuksen, kun hän aloittaa, että katsokaa, että kukaan ei tätä eksytä, ja sitten pistää siihen vaikka ilmestyskirjan 4 hevosta, luvussa 6, niin jos mä panin kerran taulukkomuotoon, niin se kulkee täysin käsi kädessä. Eli ne 4 ensimmäistä hevosta ja Jeesuksen eskatologisen puheen näkökulmat, ne menee ihan käsi kädessä. Jotenkin tuli semmoinen rohkaiseva tunne siitä, että sama mies, joka puhuu ennen ylösnousemustaan, niin hän saa tämän ilmestyksen, joka antaa enkelivälityksellä Johannekselle, niin ne kulkevat johdonmukaisesti yhtä matkaa. Eli Jeesus lähtee liikkeelle Jeesuksen eskatologisesta puheesta ja sitten sitä taustaa vasten katsoo. Ja sitten muita Paavalin kirjeitä ja Johanneksen kirjeitä ja niin edespäin. Mutta sitten myös haluan sanoa sen, että ilmestyskirjan edessä pitää olla tietyllä tavalla nöyrä, että nähdä se kirjan päämäärä, että sehän on toivo, eli se on pelastuksen loppuun saattaminen. Maailman sovitus on tehty ennalta ilmoitetun lupauksen mukaan Golgatalla Jerusalemin kaupungissa, ja seuraava huippuhetki on, kun Jeesus palaa ja ratkaistaan maailman syyllisyyskysymys, valtakysymys. Ja nyt me katsotaan, kannattaa katsoa koko ajan niihin välähdyksiin taivaasta, mitä on ripoteltu Johanneksen ilmestykseen, ja nähdä, että mikä on päämäärä, joka tavallaan niin kuin helpottaa sitten sitä ahdistavien näkökulmien katsomista. Ja edelleen vielä haluan sanoa sen, että ei kannata olla liian tietäväinen, eikä edes ihan välttämättä aina kuunnella kaikkea, jotka tuntuvat tietävän kaiken, koska ajattelin, että vielä toteutumattomat eskatologiset tekstit, eli lopun aikaa koskevat tekstit, avautuvat tarkasti vasta sitten, kun ne toteutuvat. Ja sen tarkoituksenakin on rohkaista seurakuntaa, että minä olen tämä ennalta ilmoittanut, katsokaa päämäärää. Se ei ole edes taivas, se on välivaihe, se on uusi taivas ja uusi maa. Mitäs Juho ja Marko, mitä te sanoisitte vielä tuon Ollin vastauksen lisäksi? Miten lukea ilmestyskirjaa? No siinä, siis mulla on ollut suuri ilmestys se, että ilmestyskirjassa käytetään valtavan paljon sanastoa, joka liittyy liturgiaan, joka liittyy Jumalan palvelukseen. Siis aivan valtavan paljon. Siellä on hallelujaa, hosiannaa, siellä avataan nämä kirjat ja siellä lauletaan tämä pyhä, pyhä, pyhä. Siellä on enkelit ja kerubit ja kaikki pyhät ja marttyyrit. Siellä on rukousta ja suitsuketta ja siellä on teurastettu karitsa, joka on noussut kuolleista. Siellä on pappeja ja kaikkea tämmöistä. Eli liturgia, Jumalan palvelus, on ilmestyskirjan ytimessä. Näin mä sanoisin sen pohjalta. Eli tavallaan semmoinen, että lopun ajan, kun luet päivän lehtiä tai katsot Facebookia nykypäivänä ja löydät sieltä jonkun uutisotsikon, niin sitten se on se koodi, joka avaa ilmestyskirjan. Niin se ei kyllä pidä paikkansa.
se on hyvin palveluskeskeinen kirja tai ilmestyskirja, hyvin taivakeskeinen. Ja se muistuttaa meitä siitä, että kristityn tulee näinä aikoina viettää aikaa sen murun leivän äärellä. Ja sitten yksi asia vielä on se, että ilmestyskirja on asetettu viimeiseksi kirjaksi Raamattuun. Ja se on varmaan siinä ollut se viisaus, että ekaksi tulisi lukea koko muu Raamattu ja ymmärtää se pelastushistoria ennen kuin ymmärtää sen viimeisen kirjan. Ja ilmestyskirjassa on aivan valtavan paljon viitauksia aiempaan pelastushistoriaan, aina luomiskertomukseen ja eksodukseen, kaikkeen Hesekieliin, Danieliin ja näihin muihin, ja myös Jeesuksen opetukseen, niin kuin Olli tuossa sanoi. Elikkä se on, niin kuin, se on tavallaan niin kuin huipennus, mutta sitä ei voi lukea yksin, vaan kokonaisuudessa. No, Marko, jäikö sulle mitään kommentoitavaa? Mulla tulee aina liikaakin kommentoitavaa. Toisten kommentoista vielä innostunkin, mutta yritän olla hiljaa. Tai kuin lyhyt sanainen, ihan hiljaa. Mutta otan vauhtia tuosta, miten Juho sanoi. Mä itse ilmestyskirjaa opettaessani sanon, että se on Raamatun loppukoe. Eli se, sen ymmärtäminen kertoo, kuinka hyvin sinä tunnet muun Raamattusi. Mä en muista kunnolla, mutta se oli suunnilleen silloin joku 452 jaetta, joista 278 viittaa muualle Raamattuun. Niin, että käytännössä joka jakeessa on joku viite jonnekin. Ja pitää ymmärtää, mutta siitä huolimatta on sanottava, että vaikka mä itse luin aika paljon Raamattua, niin en minä silti koskaan ilmestyskirjaa oppinut lukemaan ilman opettajia. Ja mun suurin ongelmani on siinä, että mä oon vähän semmoinen insinööriaivonen, ja mä osaan lukea pesukoneen käyttöohjetta melko hyvin, mutta runoista mä en saa paljonkaan irti. Ja kun Raamattu on kirjasto, niin siellä ei ole vain yhden kirjallisuuslajin kirjoja. Siellä on myös tällaista kirjallisuutta. Ja jos me halutaan ottaa ilmestyskirja vakavasti, niin meidän pitää ymmärtää sen kirjallisuuslaji. Ja mun mielestä yksi lukemisen avain on lukea huolella ilmestyskirjan ensimmäistä lukua. Siellä, missä Jeesus kävelee kynttilän jalkojen keskellä, tähdet kädessään, miekka suusta sojottaen. Me ei koskaan ajatella, että tällainen Jeesus me tavataan taivaassa, koska ne kaikki on vertauskuvia. Ja sillä samalla vertauskuvallisuuden tasolla on luettava koko ilmestyskirjaa. Suurin virhe, mitä ilmestyskirjan lukemisessa voidaan tehdä, on se, että yritetään lukea kirjaimellisesti kaikki, mille keksitään kirjaimellinen selitys, ja kaikki muu laitetaan vertauskuvaksi. Se on takuu varmasti väärä keino, koska silloinhan mittari on vain oma ymmärrys. Mutta minun mielestä se eka luku on se, jolla otetaan se vertauskuvallisuuden taso ja mennään sillä se kirja läpi. Mä itse olen pitänyt YouTubeen 41-osaisen sarjan ja mä olen pyrkinyt opettamaan sen niin, että sitä kuunnellen ei voi ainakaan ylitulkita, mutta saa yllättävän paljon selvää siitä. Mun itteni ensimmäinen pettymys ilmestyskirjan äärellä oli se, että mä tajusin, että tämä ei puhunutkaan mulle semmoisia salaisuuksia, mitä mä odotin. Se puhuu itse asiassa samaa kuin muu Raamattu, mutta vertauskuvilla. Koska vertauskuvan voima on siinä, että kun se kiehtoo meitä, niin me ruvetaan tutkimaan sitä, niin yhtäkkiä ne asiat, jotka siellä on sanottu, niin tuntuu paljon henkilökohtaisemmilta ja ajankohtaisemmilta. Ja sen vuoksi kaikki historian sukupolvet ovat nähneet oman aikansa ilmestyskirjassa. Me ollaan koettu, että nyt me nähdään ilmestyskirjan juttuja, mutta jos maailma jatkuu vielä vaikka 1000 vuotta, niin kaikki muutkin sukupolvet tulee sen saman kokemaan. Okei, nyt mä otan tuosta kiinni sillä tavalla, että no, mulla on oikeastaan kaksi kysymystä mielessä nyt tohon liittyen, ja sitten lähdetään menemään noita kysymyksiä tarkemmin, mitä on tullut yksittäisiä kysymyksiä, mutta se, että jos nyt ajatellaan, että meidän pitäisi jotenkin niin kuin sillä tavalla summata semmoiset isot linjat, niin mitä te sanoisitte niin kuin semmoisiksi isoiksi linjoiksi, mitä meillä Raamatussa löytyy lopun aikoihin liittyen? Muutamia semmoisia niin kuin perusasioita, jotka te näette, että on ne isot linjat siellä. No mä sanoisin hyvin tiiviisti, että kovat ahdingon ajat on edessä ja lopulta Kristus
vapauttaa omansa ja tuota, se on myös tämmöinen valtava ilmestymisen hetki, jolloin myös tavallaan kristityt ilmestyvät, koska Paavali puhuu tästä paruusiasta paljon, Kristuksen kunniakkaasta saapumisesta, mutta sitten esimerkiksi Johanneksen kirjeissä puhutaan tästä, että tuota, kun Kristus ilmestyy, niin Jumalan lapset, me ilmestymme. Ja mitä meistä vielä tulee? Me saamme ylösnousemusruumiin ja kaikkea tämmöistä. Se on valtavan jännittävä ja suuri yllätys varmaan meille kaikille ihmisille. Mitäs Olli, sä sanoisit siitä, että jos määrittelet jollakin lailla sitä linjaa, että mitä sieltä voi nostaa erityisesti? No kyllä mä hyvin yhden tuohon Juhon näkökulmaan, eli että vaikka maailmassa on ollut eri puolella ilmestyskirjan tyyppisiä vaiheita, ja sitä on varsinkin vainojen ja ahdingon alla luettu kyynelten läpi, niin mä uskon, että ihan niin kuin Jeesuksen omien sanoikin mukaan eskatologisessa puheessa, että loppuvaiheessa tulee niin kuin tämmöinen erityisen suuri ahdingon aika, ja jossa tavallaan niin kuin Jeesuksen seuraajat joutuvat erityisen koville. Ja jotenkin ilmestyskirjan tehtävänä on tavallaan, kun siellä on näitä taivasnäkyjä ripoteltu aina näiden ahdistavien näkyjen niin kuin jälkeen, niin kun se näyttää se, mihin Juhokin viittasi tähän taivaalliseen Jumalan palveluksen liturgiaa, eli mikä on tavallaan niin kuin se päämäärä, minne ollaan menossa, eli se on toteutunut historiassa monta kertaa eri puolilla, mutta tulee maailmanhistorian loppuvaiheessa huipentuma, jossa on suuri ahdingon aika, ja silloin tuota, niin me tarvitaan ennen kaikkea sitä toivon näkökulmaa, joka Johanneksen ilmestyksessäkin näkyy useampaankin kertaan. No Marko, mä laajennan vielä tuosta, Juho ja Olli vastasi ehkä vähän niin kuin painottaen siihen ilmestyskirjaan, mutta jos ajatellaan nyt sitä muutakin, että vaikka Jeesuksen opetusta, niin mitä me voimme sieltä löytää jotakin päälinjoista? Tiedämmekö me, koska asiat alkavat tapahtua, tiedämmekö me, koska Jeesus tulee takaisin ja niin edespäin, niin edespäin? No juuri tätä itsekin pohdin, että ennen kaikkea kaikki, mitä Raamattu sanoo lopun ajoista, se on kirjoitettu meille sitä varten, että tämä päivä olisi meillä se päivä, jossa me tarkistamme suhdetta Jeesukseen. Jos Jeesus olisi halunnut kertoa meille tarkasti, miten kaikki tapahtuu, niin se olisi kerrottu. Mutta profeetallisen kirjallisuuden tarkoitus on silloinkin, kun puhutaan tulevaisuudesta, vaikuttaa tähän hetkeen. Ja siksi siellä on ne päälinjat. Me emme koskaan tiedä, milloin Jeesus tulee takaisin. Me emme tiedä edes suuruusluokkaa. Mutta me voimme profeetallisen kielen ansiosta kokea, että tämä päivä saattaisi olla se päivä, jolloin Jeesus tulee takaisin. Niinpä minä elän tämän päivän yhteydessä Kristukseen. Ja tämä on se kaiken lopun ajallisen puheen tarkoitus, suuri linja Raamatussa. Ja sitä ei tarvitse ajatella pelokkaasti. Tähän jo Olli viittasikin se, että ilmestyskirja on ollut historian saatossa kaikkein suurin lohdutuksen kirja. Meille hyvin voiville ja pöhöttyneille länsimaalaisille tai pohjoismaalaisille, jos me luetaan jostain vaikeuksista ilmestyskirjassa, niin me pelätään, että milloin se meitä koittaa. Mutta menepä kysymään Afganistania ja Irakin kristityiltä, että pelottaako ilmestyskirja. Ei. He lukee sieltä suuren lohdun, että kato, ilmestyskirjassahan on kaikkea tästä sanottu, ja me eletään vieläkin kurjamissa paikoissa, ja Jeesus on varmasti meidän kanssa. No mä tuosta nyt jatkan sitten, mitä sä Marko sanoit, että silloin kun maailmassa tapahtuu erilaisia katastrofeja, nyt jos ajatellaan niin kuin esimerkiksi viimeisen 2 vuoden aikana ollutta koronapandemiaa, tai nyt sitten ajatellaan Ukrainan sotaa, niin Se on oikeastaan niin kuin semmoinen, tai ne on asioita, jotka niin kuin nostattaa esille näitä lopun aikoja, ja ne nostattaa esille myöskin niin kuin niitä viisaita henkilöitä, jotka sitten, siis nyt on sitaateissa ne viisaat henkilöt, jotka sitten ikään kuin kertoo, että mitä tulee tapahtumaan. On erilaisia profetioita, on erilaisia niin kuin viestejä, ja varsinkin nyt kun meillä on tämä Facebook olemassa, jossa niin kuin kaikki voivat niin kuin temmeltää rauhassa, niin
tulee esille asioita, jotka pelottaa kovasti ihmisiä, niin mitä te sanoisitte tähän nyt omana kantananne, että kun tulee kaikenlaisia viestejä, että tapahtuu sitä ja kyllä tämä on nyt ehdottomasti sitä ja nyt tämä pitää ymmärtää niin, että loppu on nyt juuri käsillä, niin mitä te sanoisitte tähän liittyen? No mä voisin vastata siihen oikeastaan Jeesuksen sanoilla, että jos kokee niin, että tulee tämmöinen tunne, että ollaanko nyt näissä ajoissa, josta me ei varmasti voida tietää, mutta tulee tämmöinen intuitiivinen kokemus, niin Jeesushan sanoo Luukkaan evankeliumin luvussa 21, että kun näette näiden asioiden tapahtuman, niin rohkaiskaa mielenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Eli Jeesushan fokusoi, että mihin te fokusoitte katseen. Älkää fokusoiko sitä katsetta näihin ahdistaviin uutisiin ja tilanteisiin, vai jos te koette sen tällä tavalla tämän hetken, että eletäänkö nyt, niin te voitte niin kuin fokusoida siihen päämäärään. Jeesuksen paluu on kristillisen toivon täyttymisen ydin. Eli se on itse asiassa ihan toivon ydin asia. Eli silloin tapahtuu jotakin, mihin Juhokin viittasi, aivan mullistavaa. Me muutumme yhtäkkiä silmänräpäyksessä hänen kaltaiseksi, niin kuin Johannes kertoo kirjassa ja apostoli Paavali useissakin kohdin. Eli se on tavallaan niin kuin sen tämän ajallisen rajallisuuden päättyminen ja jonkun semmoisen aivan merkittävän muutoksen tapahtuminen, jossa tämä inhimillisyys muuttaa muotoa ja kaikki pelko ja ahdistus ja tämmöinen muuttuu pois. Eli fokusoida siihen, mitä on tulossa. Pelastushistoria jytkähtää askeleen eteenpäin. Mites Marko ja Juho, haluatteko kommentoida tähän? Tämä on todellisuutta tänä päivänä. Minulla oli oikeastaan mietin. Kyllä. Joo, mietin aivan samaa Raamatun jakkeita kuin Olli tuossa, että juuri tämä, että näitä Luukas 21, kun täällä on näitä kaikki lamaantuvasta odottaa, sitä, mikä on kohti ihmiskuntaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Silloin nähdään ihmisen poika, pojan tulee pilvien päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Kun tapahtumat alkavat, nostakaa rohkeasti päänne pystyyn, sillä teidän vapautuksen lähellä. Eli tämä, juuri tämä, että hyvin tärkeä päänne, että tuijottako niitä kauhuja pelosta lamaan, vaan suunnatkaa katsenne Kristukseen, joka on meidän pelastajamme. Ja silloin me voimme pysyä uskossa ja pysyä niiden aikojen kesken. Mitäs Marko? Naurattaa, koska mä tässä olin näpräilyn nettiraamatusta tuon saman kohdan niin vähän aikaisemmin esille, että niin muistutuksena, että edelleenkin, ei näitä profeetioita kerrota meille siksi, että me ruvettaisiin pelkäämään, vaan ne on aikaan merkkejä. Ja niin kuin sanoin, niin profeetian kieli on sellainen, että siinä yritetään puhutella meidän tunteita. Ei me näitä asioita mietittäisi, jos se ei herättäisi meissä tunteita. Mulla on itse asiassa nyt menossa omalla nettipapin palstalle ja nettipapin YouTube-kanavalla, niin mä oon pitänyt profeetioiden ymmärtämisestä luentosarjaa, sinne tuli eilen neljäs osa ja se vielä jatkuu. Kuunnelkaa sitä, mä yritän siellä kertoa vähän profeetian kielestä, miten sitä pitää ymmärtää. Ja yksi hirveän tärkeä asia on se, että tämä kuulostaa yksinkertaisesti, profeetialla on aina joku vastaanottaja, se on yksittäinen henkilö tai se on seurakunta. Tähän kuulostaa, että tämä koskee kaikkia. No, ei koske. Sellaista profeetian muotoa ei ole, joka on tarkoitettu roiskaistavaksi internetissä kaikille, koska silloin sitä ei kukaan koettele. Kukaan ei opeta sen mukaan, kukaan ei ota vastuuta niistä tunteista, mitä se herättää. Internet-profeetiat voitte unohtaa ihan saman tien. Kun Jumala puhuu meille, hän puhuu meille sinne, että profeetia on seurakunnan lahja. Niitä ne vaan herättää pelkoa. Ja sitten esimerkiksi, mä itse olen sitä mieltä, että sitä ilmestyskirjaa pitää lukea loogisesti koko ajan sama vertauskuvallisuuden taso säilyttäen. Mutta vaikka ajateltaisiin, että sieltä kaikki sodat ja juomaveden saastumiset ja muut erilaiset, jos ajatellaan, että ne ei olekaan kuvakieltä, vaan se on täysin kirjaimellista, niin silti siellä sanottiin, että 1/3 tuhoutui. Ja tämäkin kuva tarkoittaa sitä, että 2/3 näyttää ihan normaalilta. Ja
esimerkiksi Ukrainan sota on herättänyt, minultakin on tullut ihan suoraan kysymään, että onko nyt lopuajat käsillä? Miksi? Senkö takia, että yksi noin 30 maailmassa olevasta sodasta sattuu olemaan vähän lähempänä? Me eurooppalaiset ollaan niin itsekkäitä, että meidän mielestä ilmestyskirja tapahtuu Euroopassa. Koko maailmassa. Siellä on vaikka mitä ilmestyskirjan katastrofeja ollut koko ajan, mutta ei se meitä kiinnosta. Meitä kiinnostaa vain ne asiat, jotka tulee vähän lähemmäksi. Ja tämäkin on aika huono lukutapa, mutta se kertoo siitä, kuinka profeetian idea on se puhutella meidän tunteita ja herätellä meitä tarkistamaan suhdettamme Jumalaan tässä hetkessä. Ja kun, jos ollaan sitä mieltä, että Kristuksessa meillä turva on, niin silloin rohkeasti pää pystyy. Hyvä. Se varmaan on nyt aika lailla niin kuin ymmärretty, tai toivottavasti me ymmärretään kaikki se viesti, mitä te niin kuin jokainen nyt sanotte, eli ajatus niin kuin siitä, että turvasta, jonka Kristus meille tarjoaa ja josta hän on antanut lupauksensa myöskin niin kuin liittyen sitten niihin vaiheisiin, joista Raamattu käyttää sanaa lopun ajat. Ja musta, Markku, kiitos tuosta puheenvuorosta juuri siinä mielessä, että mihin sä sijoitat nämä profetiat, koska juuri se, että tuolla netissä ja Facebookissa liikkuu kaikenlaista, niin se ei varmaan kyllä ketään rakenna, päinvastoin se pelottaa. Tuolla meiltä on kysytty ajatusta siitä, että itse asiassa olette jo vastannut, mutta mä otan tuon kysymyksen, joka tuolla on tullut, että Raamatussa on useita mainintoja pasuunaa soittavista enkeleistä ja nämä soittimet mainitaan usein vähän uhkaavassa muodossa tuomion pasuunoina. Miten kristitty voisi ymmärtää nämä tuomion pasuunat niin kuin toivon näkökulmasta? No mä ajattelen, että tässä se varmaan on tullut aika vahvasti läpi se ajatus siitä toivon näkökulmasta. Mutta katson kelloa ja lähdetään menemään sitten näitä ihan yksittäisiä kysymyksiä, mutta näillä me nyt haluttiin tällä keskustelulla jotenkin tuoda sitä raamia, miten asioita on hyvä katsoa ja sitä, että Raamattua pitää lukea niin kuin kokonaisuutena, eikä vaan irrotella sieltä jotain yksittäisiä jakeita, joita sitten ihmisille heitellään. Mutta yksi sellainen asia, joka näihin lopun aikoihin vääjäämättä niin kuin liittyy, kun niistä puhutaan, niin on tämmöiset termit, ja otetaan pari tämmöistä termiä, ja pedon merkki ja pedon luku. Olli, mitä sanot tähän, kun kysytään, että mikä on pedon merkki ja mikä on pedon luku, mitä ne tarkoittaa? No mä lähden siitä liikkeelle, että kuinka monta kertaa historiassa on menty täysin pieleen sen tulkinnassa. Ja mä ajattelen, että me ei tiedetä sitä, että mikä sen tarkka sisältö on ja miten se tulee ilmenemään. Sitä vähän raotetaan, mutta mä uskon, että tämä liittyy juuri siihen näkökulmaan, mitä mä jo aikaisemmin mainitsin, että nämä vielä toteutumattomat profeetalliset tekstit avautuu tarkasti silloin, kun ne toteutuu. Eli silloin, kun tämäkin pedon luku toteutuu, niin se avautuu ja siinä on takana tämä idea että Jumala tavallaan niin kuin rohkaisee seuraajiaan sillä tavalla, että mä oon tämä ennalta ilmoittanut, nyt mennään tässä vaiheessa, olkaa turvallisella mielellä, kaikki loppukin tulee menemään niin kuin on raottanut, ja katsokaa taas päämäärää, joka on se kristillisen toivon ydin, eli Jeesuksen paluu ja uusi vaihe pelastushistoriassa ja meidän pelastuksessa. No sitten toinen termi, joka niin kuin nousee esille myös, on tämä tuhatvuotinen valtakunta. Marko, mitäs siihen haluat kommentoida? Ja saa totta kai myöskin sitten Olli ja Juhokin kommentoida, mutta lähdetään sinusta nyt liikkeelle. Joo, tuosta pedonmerkistä kommentoin vielä jossain vaiheessa ihan mielelläni, mutta vastaan nyt ensin tuohon tuhatvuotiseen valtakuntaan. Tuhatvuotinen valtakunta on sellainen, että hyvin vakavasti Raamattunsa ottaneet tutkijat, heidän mielipiteensä jakautuu. Ja se jakautuu lähinnä sen mukaan, että kuinka kirjaimellisesti he ajattelevat, että ilmestyskirjaa pitää lukea. Ja karkeasti ottaen siinä on semmoista kolme tulkintavaihtoehtoa. Yksi vaihtoehto, hyvin semmoinen kirjaimellinen tulkintamalli on se, että Jeesus tulisi jotenkin niin kuin puolittain takaisin, että hän ottaisi niin kuin jonkinnäköisen hallinnan ja kristittyjä pelastuisi jo siinä vaiheessa, mutta sitten olisikin niin kuin semmoinen maanpäällinen rauhanvaltakunta, jonka jälkeen saatana päästetään vapaaksi ja taas tulee myllerryksiä ja muuta.
se täsmäisi hyvin siihen semmoiseen kirjaimelliseen muotoon, mitä siinä on. Mutta se on sitten se yksittäinen kirjaimellinen pätkä. Sitten se on myös ajateltu, se voisi olla jotain tämmöistä vanhan testamentin rauhanajan ennustusta niin, että tulisi, että olisiko se kuvaa jo suorastaan taivaasta, mutta sitten ollaan mietitty, no miksi sen jälkeen vielä tapahtuisi jotain ikäviä asioita. Ja kolmas tulkintamalli on se, että tarkoittaisiko se seurakunnan aikaa, sitä, että kuvaa sitä, kuinka seurakunta saa elää jo nyt sitä pelastuksen aikaa. Mutta kaikissa näissä tulkintamalleissa on jotakin vaikeuksia. Ja vaikka mielestäni niin semmoisella hyvin vertauskuvallisella tasolla ilmestyskirja on monelta kohdin ymmärrettävä, mutta tässä kohdassa minä itsekin nostan kädet pystyyn. Minä en saa kiinni, että mistä tämä puhuu, koska tässä kohdassa ei ole niin selviä viittauksia muualle. Tämä on muutaman jakeen mittainen pätkä ilmestyskirjaa, ja minä itse lähden siitä, että kaikista lopun ajallista asioista luetaan ensin selkeät tekstit ja sen varjolla tulkitaan sitten epäselvempiä. Ja tässä meillä ei ole tarjolla selvempää, niin en uskalla tulkita oikein mihinkään suuntaan varmuudella. Tästä en tiedä. Sanon niin kuin Olli sanoo pedonmerkkiasiasta, että niin ei voi tietää. Juho, Olli, haluatteko kommentoida tätä? Tähän, jos... Joo, kyllä. Joo, mä voisin kommentoida sen verran, että niin kuin Marko tuossa sanoi, niin ei ole valtavan keskeinen teema ilmestyskirjassa. Ja tähän on ehkä hyvä kiinnittää, että Harmagedon mainitaan ilmestyskirjassa, kun se yhden kerran, niin 666 yhden kerran suhteen, ja antikristus ei kertaakaan. Ja mitkä on ne pääasiat, niin ensinnäkin ilmestyskirjan kannalta tärkein luku ei 66, vaan tärkein luku ja kaikkein yleisin luku ilmestyskirjassa on luku 7. Ilmestysluku 7 ilmestyy siis, jos mietit, 7 seurakuntaa, 7 tilänjalkaa, 7 tähteä ihmisen pojan kädessä, 7 sinettiä, 7 pasunaa, 7 vihanmaljaa, 7 henkeä, 7 silmää, 7 sarvea, ja siis luku 7 on koko ajan läsnä siellä. Jeesus sanoo seurakunnille 7 kertaa, jolla on korvat se kuulkoon. 7 autuaksi julistusta, eli luku 7 on aivan ytimessä ilmestyskirjassa, ja siellä on 7 tämmöistä sykliä. Niin kuin, ja sitten vielä semmoinen asia muuten, että Johanneksen evankeliumi, missä Jeesus sanoo 7 kertaa, minä olen elämän leipä, maailman valo, kaikkea tämmöistä. Mutta tämä luku 7, niin jos 6 on vähän semmoinen niin kuin syntinen ja pedon luku, niin luku 7 on hebreassa tämmöinen jumalallinen luku, täydellinen luku, viittaa liittoon. Sapatti oli 7. päivä. Oli 7-haarainen lamppu ja näin edespäin. 7. vuosi oli erityisen pyhä ja niin edespäin. Ja Hesekielin kirjas luvussa 20 ja kes 12 esimerkiksi, niin tämä sapatti, eli 7. päivä on liiton merkki. Niin yksi semmoinen tulkinta on, että tämä 7. luku, joka on niin kuin jatkuvasti siellä ilmestyskirjassa esillä, se viittaisi siihen, että on äärimmäisen tärkeää, että me olemme liitossa tässä 7. Jumalan kanssa. Ehtoollisellahan Jeesus sanoi, tämä on uusi liitto minun veressäni. Eli me ollaan liitossa Kristuksen kanssa. Se on niin kuin tosi oli. No sitten tuosta 666 ihan vaan semmoisen, että sehän lukee siellä Johanneksen evankeliumissa luvussa 13. Aika tujua tavaraahan täällä on, että peto pakottaa pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat orjat ottamaan oikeaan käteensä ja otsaansa tai otsaansa merkin. Kenelläkään ei ole lupa ostaa eikä myydä mitään, ellei hänellä ole tätä merkkiä, joka on pedon nimi tai sen nimen luku. Ja se on 666. Niin pari asiaa vaan. Yksi on se, että se on oikeaan käteen ja sitten otsaan. Eli oikea käsi, voitaisiin ajatella, että se viittaa tekemiseen, toimintaan.
kun sitten taas otsa viittaa ajatteluun, maailmankatsomukseen. Eli yksi tulkintahan on se, että tämä viittaa siihen, että meillä on antikristillinen työ tai toiminta, Kristuksen vastainen toiminta, tai sitten meidän ajattelu on niin kuin Jumalan vastaista. Ja silloin tämä ei viittaisi johon siruun, joka laitetaan tuonne ihon alle, vaan siihen, että onko sun elämän näky, visio, toimintatavat ja sun työ, onko se Jumalan tahtoa vastaan. Tämä on yksi tulkinta ja mä oon aika lailla tämän tulkinnan kannalla ja tämä koskee minua ja tämä koskee meitä kaikkia. Okei, mitäs Olli, otetaan tuosta tuhatvuotisesta valtakunnasta vielä, haluatko kommentoida siitä jotakin? Joo, kyllä, eli Marko viittasi noihin tulkintoihin, jotka mä vielä lyhyesti kertaan, eli on tällainen amillennium, eli latinaksi ei tuhatvuotista valtakuntaa, ja sitten on tämmöinen postmillennium, eli se kehittyy ikään kuin täällä evankeliumin kautta, ja tämä maailma muuttuu niin kuin rauhallisemmaksi, ja toteutuu niitä vaikka Jesajan kirjassa ja Miikan kirjassa olevaa rauhan valtakunnan aikaa. Ja nyt kun seuraa tavallaan niin kuin tätä historiaa niin, ja maailmaa, niin aika vaikea on niin kuin nähdä tämän niin kuin etenevän sillä tavalla, kun sitä on aikaisemmin historiassa odotettu ja toivottu. Ja sitten on tämä kolmas näkökulma, eli premillennium, eli tarkoittaa sitä, että Jeesus tulee ennen konkreettisen tuhatvuotisen valtakunnan alkua. Ja niin kuin Marko toi hyvin esille, että kuinka tämä on jännitteellinen tämä tilanne, niin mä sanon kuitenkin sen, että jos joku näistä pitää valita, korostan, jos joku näistä pitää valita, niin Jumalan sanan tähden, niin vanhan testamentin ilmoituksen tähden viittaa erityisesti Jesajan teksteihin, ja sitten tavallaan liittyen Uuden testamentin ilmoitukseen, niin mä valitsen sen, että Jeesus tulee ennen konkreettisen tuhatvuotisen valtakunnan alkua. Ja miten se tapahtuu käytännössä, niin mä oon sitä mieltä, että se paljastuu sitten, kun se toteutuu. Eli jälleen kerran meille jää asioita peittoon ja siihen meidän täytyy myöskin tyytyä ja tunnustaa se, että me olemme ihmisiä ja meillä on Jumala, joka on meitä suurempi ja hänellä on isompi suunnitelma. No sitten tämmöinen tempausteoriakin on olemassa ja Juho, sun kanssa keskusteltiin siitä tuossa ennen ohjelman alkua ja todettiin, että siitä on varmaan myöskin niin kuin hyvä puhua, koska se on täällä myöskin tullut esille. Mä luen sen kysymyksen myöskin, mikä täällä on niin. Kyllä. Odotatko Juho vähän? Täällä on kysymys, jossa kommentoidaan, että kysyjä kiinnostaa ilmestyskirja ja myöskin nämä vanha ja Uuden testamentin kirjat, jotka liittyy niin kuin näihin lukunaikoihin. Ja hän sanoo näin, että hän ei ole löytänyt varsinaista kristittyjen ylöstempauskäsitettä, mutta hän haluaa nyt sitten kysyä niin kuin tähän ylöstempaumiseen liittyen, että miten se pitäisi ymmärtää ja miten se pitäisi sijoittaa suhteessa tuhatvuotiseen valtakuntaan. Ja sitten täällä on myöskin tämä 7 vuoden käsite, mutta kommentoisi sä nyt ensin tätä niin kuin tempausteoriaa ja avaa vähän sitä, että et siitäkin on vähän erilaisia ymmärryksiä. Kyllä, eli tämä käsite tästä tempauksesta, niin sehän ei löydy Raamatusta tämmöistä käsitettä kuin tempaus. Raamatun mainitaan parusia esimerkiksi, ja parusia oli tämmöinen niin kuin Rooman valtakunnassa oli tämmöinen käsite kuin paruusia, jolla tarkoitettiin sitä, että kun Rooman tai joku tulee kaupunkiin, niin kansalaiset tulee vastaan ja toivottavat tervetulleeksi, ja sitten he yhdessä menevät sinne kaupunkiin. Ja uudestaan käytetään tämmöistä käsite paruusia, joka tarkoittaa myös läsnäoloa. Tässä on tärkeä tämä ensimmäinen tessalonikalaiskirja luku 4 ja 16. Itse Herra laski taivaasta ylien käskyn huudon kuuluessa alan asuna ja ensin nousevat ylös ne, jotka olleet Kristukseen uskovina, jotka olemme viossa ja täällä jäljellä, temmataan sitten yhdessä hänen kanssaan pilvisoihin Herraa vastaan. Näin saamme olla aina Herranta. Ja tuossa nyt, mikä siinä on alkukielessä, mikä äänet nyt
temmattiin yläilmoihin. Mutta se pointti nyt, että itse vastustan vahvasti tätä ajatusta tempauksesta, ikään kuin että Kristus tulisi jotenkin näkymättömästi pilveen yläpuolelle ja vetäisi aseen ja maailma jäisi kärvistämän vuoden ahdinkoon ja sitten sen jälkeen joku julkinen kunniakas ilmestys, jossa sinen tuomioi niin edespäin. Mä en kannata näkemystä ja on mitkään suuret kirkkokunnat, ei katolinen, ei ortodoksinen, ei anglikaaninen, eikä luterilainen, eikä mikään muukaan kannata. Tämä on 1250-luvulla Irlannissa näkemys ja sitten tehtulaari ja hyvin laaja tunnettu näiden Left Behind-elokuvien myötä, jotka on erittäin dramaattisia kuvauksia, kuinka syysosastolta vauvat katoaa ja hurskaat ihmiset häviävät ja se on, ja ihmiset, lentokoneet syöksyvät mereen, niin temmataan ja näin edespäin. Se on hyvin markkinoitu, mutta siinä on ymmärretty nämä jutut aika väärin, koska mitään tämmöistä näkymätöntä Kristuksen paluuta ei Uudesta testamentista löydy. Ja sitten se pointti on juuri se, että Kristus tulee pilvistä tänne maan päälle. Hän ei tee U-käystä siellä ilmassa, vaan tuskellemme, ja me kristityt tulemme häntä vastaan, ja sitten me laskeudumme hänen kansaan tänne maan. Mutta mä en ole kovin tarkkaan, tämä nyt just tapahtuu, mutta on suuri salaisuus, niin kuin sanotaan. Mites Marko tai Olli, kommentoikopa? No mulla on hyvin sama ajattelu maailma. Mä itse nuorena olin kovin intoutunut aina maailmanlopun profetioista, ja aika tarkkaan niitä lueskelin ja kuulinkin, mutta niin, olen samaa mieltä siitä, että niin kuin Raamatun kokonaisuuteen niin se ei oikein istu. Mä sanoin jo aikaisemmin, että mitä ovat samaa tässä veljet muutkin todistaneet, että Jeesuksen sanojen pohjalta lähdetään rakentamaan runkoa. Ja mä luen nyt pienen pätkän Jeesuksen lopunajallisesta puheesta Matteuksen evankeliumin luvusta 24. Jeesus on juuri puhunut, että loppua kohti tulee lisää vaikeuksia. Siitä puhuu ilmestyskirjakin siitä, että ihminen ei tule paremmaksi, vaan ihmiskunta muuttuu pahemmaksi. Ja se on, minä ajattelin, että se on myös loogisesti sinällään hyvä, koska monesti vaikeudet on niitä, jotka ihmisiä puhuttelee. Ja kun Jeesus tulee takaisin, niin jos on ollut silloin vähän ihmiskunnan historian vaikeinta aikaa, niin se on myös puhutellut ihmisiä, että mahdollisimman moni pelastuisi. Mutta kohta noiden päivien ahdingon jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoaan, tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voivat järkkyvät. Silloin taivaalle ilmestyy ihmisen pojan merkki, kaikki maan sukukunnat puhkeavat valituksiin, kun näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Suuren torven soidessa hän lähettää enkelinsä neljälle ilmansuunnalle kokoamaan kaikkialta maan kaikista ääristä ne, jotka hän on valinnut. Tässä kerrotaan, että yhtä aikaa näkevät ne, jotka eivät uskoneet, he puhkevat valituksiin, ja yhtä aikaa Jeesus kokoaa omansa. Ja tämä on minusta se päälinja, että minä edustan sitä kantaa, että maailman loppu tulee kerralla. Ja minusta siihen on hyvä rakentaa sen varaan. Kuulostaa lohdulliselta, että tämän varaan rakennetaan, mutta tämä tulkintalinja kannattaa rakentaa sen varaan. Olli. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoista kohdat ottanut, niin Juho tuo ensimmäisen tässä kirjan luku 4, kun Marko sitten tuon Jeesuksen eskatologisen puheen. Ja mä jatkasin tuosta Markon puheen, tuosta Matteus 24, ja se jatkuu sitten hetken päästä tuo Markon lukema teksti näin, että kaksi miestä on pellolla, toinen otetaan, toinen jätetään. Kaksi naista on jauhamassa viljaa, toinen otetaan, toinen jätetään. Valvokaa siis, te ette tiedä, minä päivänä teidän herranne tulee. Ja nyt sitten mä erottaisin tämän 1850-luvulla tulleen nuoren tytön nimeltä Margaret MacDonald Skotlannissa olevan näyn, mihin Juho viittasi, josta sitten John Derby teki tuota opin, jonka Juho justiin toi tuossa esille, ja muistaakseni Schofield pisti sen oman kommentaarin Raamattuunsa, ja se meni USA, ja sitten syntyi nämä elokuvat, mihin Juho viittasi. Mä niin kuin erottaisin tämän niin kuin Raamatussa olevasta näkökulmasta, jonka
Marko otti hyvin esiin, eli se on ehdottomasti näkyvä, se ei ole mikään salainen. Mutta jotenkin tämä Jeesuksen opetus siitä, että toinen otetaan, toinen jätetään. Ja sitten mä sanoisin sen yhden, joka oli aikaisemmin täällä jo esillä, tämä torvi tai vanhankäisen mukaan pasuna. Sekä ensimmäisessä Tessalonikkalaiskirjassa se liittyi siihen, kun Jeesus tuli, hänen uskovat kaikki pelastuneet herätetään ja yhdessä lähdetään Herraa vastaan, niin kuin sinä luki. Ja nyt sitten toinen otetaan, toinen jätetään. Ja sitäkin edellisi torvi. Ja nyt kun puhuttiin, että torvi olisi tämmöinen tuomion näkökulma, niin jos se liittyy tähän, kun Jeesus noutaa omansa, mä käytän tätä nimitystä mieluummin, niin tämä torvi näkökulma on pelastuksen näkökulma. Se ei ole tuomion torvi, vaan se on pelastuksen torvi. Ja kun me mennään eteenpäin, vaikka ensimmäinen korinttilaiskirje luku 15 ja 51 muistaakseni, niin siellä Paavali sanoi, että minä kerron teille salaisuuden. Me emme kaikki kuolemaan nukkumaan, me muutumme yhtäkkiä viimeisen pasunan soidessa. Ja taas tulee torvi, ja me muutumme yhdessä. Ja nyt mennään eteenpäin, ja koko ajan mä liitän niin kuin nämä näkökulmat tähän mahdolliseen Jeesuksen tuloon, jossa hän, en usko, että seurakunta ei joutuisi suureen ahdistukseen. Se on ristiriidassa Jeesuksen opetuksen kanssa, vaan ehkä kaikkein pahimmasta seurakunta säästyy. Ja mä uskon, että se on hyvin lähellä sitä niin sanottua maailman loppua, mihin Marko viittasi. Ja jotenkin mä liitasen siihen seitsemänteen pasunaan taas Johanneksen ilmestyksessä, koska silloin kerrotaan, että profeettojen kautta ilmoitettu suuri salaisuus käy toteen. Ja me tiedetään, että Jeesus sanoo, että sitä hetkeä ja päivää ei tiedä kukaan. Ei edes enkelit eikä poika, vaan isä yksi. Eli se on salaisuus. Paavali viittaa salaisuutena. Ja nyt kaikki nämä liittyy näihin vanhankäännöksen mukaan pasunaan tai torviin. Ja nyt kun se seitsemäs pasuna tai torvi soi, kun pääkäännöstä käytetäänkin, niin sen jälkeen, tämä on mun teitä harvoja löytyjä, mitä itse on tehnyt, kun oppii yleensä asioita, niin ei enää kertaakaan sanota, sinä joka olit ja olet ja joka tuleva olet. Vaan se seitsemännen torven jälkeen, jolloin siis tulee ne vihanmaljat, niin sanotaan sinä, joka olit ja olet. Ei enää tuleva olet. Ja nyt tämä pasunan näkökulma on semmoinen, joka niinku kietoo yhteen tämän näkökulman. Ja kaikki nämä tässä näkökulmassa, niitä on lisää vielä, niin on toivon näkökulmia. Ei tuomion pasunoita, vaan toivon näkökulmia. Tästä haluan ottaa koppia, että me toivon, että jotka meitä kuuntelee, niin te rohkaistutte siitä, että vaikka meillä Ollin kanssa on hyvin samaa usko samaan Kristukseen, niin meillä on pikkusen erilainen lukutapa näissä vertauskuvallisessa kielessä. Ja olkoon se merkkinä siitä, että vaikka me oikeasti yritetään Raamatun opettajina ottaa selvää, niin mekin joudutaan nostamaan silleen käsiä pystyyn, että me ollaan vähän erilaisilla linjoilla ja mekin hyvin kunnioittavasti suhtaudutaan toisiimme siitä, että niin me luetaan sitä eri tavalla ja ei voida olla varmoja, että miltä se sitten lopuksi näyttää. Se, että minä kuulen esimerkiksi tuon Ollin esiin nostamat jakeet siinä, että toinen otetaan, toinen jätetään, niin mä ajattelen, että toinen jää elämään tätä maanpäällistä elämää, kun Jeesus oli siinä just aikaisemmin sanonut, että käy niin kuin Noan päivinä. Kukaan ei aavistanut mitään ennen kuin tulva tuli ja veidät kaikki mennessään, samoin käy kuin ihmisen poika tulee, kaksi miestä on pellolla. Että mä tässä taustassa minä taas koen, että toinen jää tuhoutumaan, toinen otetaan talteen taivaaseen, niin kuin tavallaan tällä näkökulmalla me ajattelen, että otetaan, jätetään. Ja kun se on vertauskuvallista kieltä, niin me ei tiedetä tarkkaan, mitä se tapahtuu. Joo, ja tämä on oikeastaan niinku semmoinen asia, joka edessä niinku me saadaan olla nöyriä. Olli, se taisi sanoa jossain vaiheessa tuossa niinku ton nöyryyden niinku näiden asioiden edessä, ja ei kannata olla niinku liian tietäväinen. Ja tämä oli hyvä, että tämä tuli esille tässä, ja mä ajattelen, että se auttaa meitä niinku näkemään sen, että ei kukaan voi niinku selittää näitä niinku loppuun asti ja sanoa, että no näin se menee. Katson kelloa ja yksi asia, josta me sovittiin, että me otetaan esille, niin liittyy Israeliin, mutta mä otan sitä ennen yhden lyhyen kysymyksen, johon sä sanoit, Marko, että sä haluaisit vastata. Se kysymys on tällainen, vaikka tämä ei ihan suoraan liity lopun aikoihin, niin tämä on kuitenkin
liittyy. Ja kysyjä kertoo näin. Hei, olen luterilainen ja käyn kirkossa myös ehtoollisella. Ystäväni, joka kuuluu helluntaiseurakuntaan, sanoi, että olenko ajatellut, että teen itselleni turmiota, kun käyn ehtoollisella ei-uudesti syntyneiden kanssa. Sanoin, että minä käyn ehtoollisella, koska Jeesus sanoo, että niin usein kuin te siellä käytte, tehkää se minun muistokseni. Eikö jokainen, joka ehtoollisella käy, itse vastaa siitä? Tämä on minulle aika ristiriitainen. Miten on? Marko, kommentoitko lyhyesti? Joo, tämä siinä mielessä liittyy hyvin lopun aikoihin, koska kaikki puhe tulevasta koskettaa meidän tunteita ja saa meitä miettimään, mikä on meidän suhteemme Jeesukseen. Ja ehtoollisessa pöydässähän me suhdetta Jeesukseen aivan erityisesti mietitään. Lähdetään siitä, että on vaarallista, että jos joku osaa sanoa tietäen jo, että luterilaisessa kirkossa on epäuskoisia. Se on jo tosi iso hälytysmerkki. Me emme kukaan tiedä toistemme sydämme asenteesta. Ja vaikka tiedettäisinkin, niin ehtoollinen on pätevä riippumatta sinun vieruskaverisi uskosta. Jeesuksen kanssa ehtoollispöydässä oli itse Juudas, ja kyllä ne muut opetuslapset ihan oikean ehtoollisen saivat. Ja se, että jos koko seurakunta on ihan koko ajan metsässä, niin silloin saattaa olla se ehtoollisen viettokin jo vähän metsässä, mutta siitä huolimatta se ehtoollinen on pätevä, kun se tehdään niin kuin Jeesus sen käski. Ja silloin se on sinun ja Jumalan välinen se ehtoollisen vietto. Jopa ehtoollisen jakaja on vain työkalu, joka tekee sitä, mitä Jeesus käski. Mene erittäin rauhassa sinne ehtoolliselle ja usko saavasi juuri se ehtoollinen, minkä Jeesus on antanut. Hyvä. Mennään sitten tähän Israeliin, joka myöskin niin kuin liitetään näihin lopun aikoihin. Se, mikä on se Israelin rooli, sitä on kysytty. Tavallaan se, että kun puhutaan kuitenkin siitä myös, että Israel tulee pelastumaan, ja no, en ota näitä kysymyksiä enempää, koska me puhuttiin näistä vähän jo tuolla, niin Olli, kommentoipa sä, että miten sä olet ymmärtänyt niin kuin sitä, että mikä se Israelin paikka nyt tässä niin kuin liittyen nimenomaan lopun aikoihin on, ja katsotaan sitten, mitä tuo kello on sen jälkeen, niin päästäänkö teitä muita kommentoimaan lyhyesti sitten vielä. Mutta Olli, ole hyvä. Mä lähden liikkeelle niin kuin pelastushistoriallisesta näkökulmasta, että Jumalan pelastushistoriassa, jos oikein tiivistetään, on kaksi huippukohtaa. Eli kun Jumala ratkaisee maailman sovituksen ja syyllisyyden Golgatalla. Ja sitten seuraava huippukohta on se, kun Jumala ratkaisee maailman valtakysymyksen. Ja nyt Jumala on valinnut ikään kuin instrumentiksi Israelin kansan. Israelin maan, Israelin kansan ja Jerusalemin kaupunki. Eli pelastushistorialliseksi keskukseksi. Ja vanhan testamentin lupauksen mukaan maailman syyllisyyskysymys ratkaistiin Israelin maassa, jota miehitti tuolloin Rooman supervalta, Jerusalemin kaupungissa ja juutalaisessa Jeesuksessa, meidän vapahtajassa. Okei, Jumala teki tämän valinnan, niin kuin Paavali opettaa roomalaiskirje 9:10-11, täysin suvereenisti. Ja tavoite oli se, ja tarkoitus, niin kuin se toteutukin, että tämä evankeliumi maailman sovituksesta lähti liikkeelle Jerusalemista. Ja nyt on evankeliumin aikakausi, ja ikään kuin instrumenttina oli tuo maa, kansa ja tuo kaupunki ja meidän vapahtajamme. Ja nyt Raamattu raottaa, että kun Jumala ratkaisee maailman valtakysymyksen, niin siinäkin on Israelin kansalla oma rooli. Ja Paavali, niin kuin viittasi noihin roomalaiskirjeen lukuihin, hän ei ole hylännyt kansansa, niin kuin tuo Paavali opettaa, vaan Jumala, Israelin kansaa odottaa vielä pelastus, mutta Raamattu raottaa, että ahdistavissa ajoissa. Esimerkiksi jos haluaa tutustua, niin Sakarian kirjattuvut 12, 13 ja 14. Ja siellä voidaan antaa ymmärtää, että silloin tuo kansa suuressa paineessa, vihdoskansion ympäröimänä, luovat katseensa minuun, häneen, jonka he ovat lävistäneet. Ja toteutuu se Jeesuksen sana, joka ei ollut palmusunnuntaina, vaan myöhemmin Matteus 23, viimeinen paikka ennen kuin tulee Jeesuksen eskatologinen puhe. Minä en tule ennen kuin he sanoivat, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Ja näin sitten tuo koko Israel, eli tuo sukukunta, joka on tuossa ahdingossa ja luo silmänsä häneen, niin pelastuu. Näin
näkökulma siitä, mitä Raamattu raottaa ja Israelin roolista? Joo, Marko, haluatteko lyhyesti kommentoida? No siis sen verran kyllä, että niin, tämä on joo, niitä hyvin siis mielenkiintoisia kohtia, joiden äärellä itsekin nostan niin kuin hattua siinä se, että tässä mä joudun Jeesuksen sanojen ja Paavalin sanojen kanssa semmoiseen tilanteeseen, että mä en pysty ratkaisemaan tätä, kun ensinnäkin jos sanotaan, että Jeesus sanoo, että hän tulee pian ja että me ei tiedetä hetkeä, ja sitten toisaalta Raamatussa puhutaan, että ikään kuin että evankeliumi pitää ensin julistaa kaikille kansoille, Jeesus itsekin sanoo tämän, ja puhutaan Israelin pelastumisesta, ja että missä ne rajat menee, kuinka paljon israelisia täytyy pelastua, milloin lasketaan kaikille kansoille julistetuksi evankeliumi. Että riittääkö se, että kun Noan pojista polveutui kaikki maailman kansat, Sem, Haam ja Jaafet, ja apostolien teoissa kerrotaan jokaisen sukukunnan henkilön kääntyminen, etiopilainen hoviherra Haamista, Cornelius Jaafetista ja Paavali Seemistä, niin riittääkö se, että yksi jokaisesta näistä kolmesta, vai missä menee rajat? Niin tämä on kohta, jossa mä itsekin joudun olemaan nöyrällä paikalla, ja jälleen se pistää tutkimaan jumalasuhdetta ja miettimään ja kyselemään. No Juho, sulle vielä lyhyesti. Joo, toi juutalaisten pelastuminen on tietysti jo Paavalia tosi paljon kirjoittaa siitä kirjassa. Ja yllätyin oikeastaan siitä aikoina gradua tehdessä, niin tätä aihetta tuli tutkittua. Katolisessa katekismuksessa, jos nyt oikein muistan, niin siellä otetaan näihin Paavalin kirjan kohtiin ja odotetaan kyllä sitä Israelin myös siellä, että se on aika yllättävä. Että se kyllä, en halua kovin selkeästi ottaa kantaa tähän kysymykseen. Kyllä se eri kansat kuuluvat Jumalan pelastushistoriaan ja juutalainen kansa nyt aivan erityisesti patriarkkojen ja Raamatun kansana kuuluu pelastushistoria ja heidän kohtalonsa on niin kuin siinä mielessä valtavan tärkeä. Raamatusta löytyy viittauksia siihen, että tapahtuu tämä kääntyminen ja ehkä ne sitten puoleen kääntyvät ja tapahtuu tämä valtava ihme, josta Paavali kertoo. Hyvä. Nyt me ollaan aika lailla menty läpi näitä kysymyksiä, joita meillä on ollut, ja pohdittu vähän laajempiakin näkökulmia. Tiedän, että kuinka hiessä nämä meidän vastaajat ovat olleet ja näin, koska tämä on tosiaan vaikea teema, mutta mä olen tosi iloinen, että te olitte halukkaita kommentoimaan ja kiitos myöskin näistä kysymyksistä, joita te olette antaneet. Ja tässä kohtaa haluaisin myös sanoa sen, että mikä tuossa näkyy myöskin ruudussa, että jos näistä meidän raamattuopetuksista ja muutenkin Facebook-liveistä, jota oikeastaan niin kuin jotakin on verkossa Facebookissa niin kuin joka ilta lähes viikonpäivinä ja joskus myös viikonloppuina, niin mielellään jotenkin haastan sinua myöskin tukemaan tätä työtä, koska me teemme näitä ohjelmia lahjoitusten varassa ja siksi se, että nyt voisi olla vaikka semmoinen kolehdin paikka tässä kohtaa ja jos olet tästä illasta jotakin saanut ja näitä ajatuksia. Ja varmaan mä luulen, että tätä voisi nyt summata juuri sillä lailla tätäkin iltaa, niin kuin montaa muutakin kohtaa, kun me ollaan raamatun äärellä oltu, että kuitenkin Jumala vahvasti puhuu meille rakkaudestaan ja siitä turvasta, joka meillä on, ja siitä sovitustyöstä, jonka ansiosta se turva on, eli Jeesuksesta, Kristuksesta. Tänä iltana meidän vastaajat ovat häneen moneen kertaan viitanneet ja siihen suhteeseen hänen kanssaan, joka antaa meille turvan. Pohdimme me sitten oman elämämme mitä asioita tahansa tai että pohdimme me sitten näitä lopun aikoja, niin me saamme tehdä sitä turvassa ja luottaen siihen, että hän pitää meistä huolta. Ensi viikon perjantaina meillä on jälleen Päivi Peittolan opetus jatkuu Paavalista ja se sai paljon hyvää palautetta se ensimmäinen jakso, niin ei muuta kuin seuraamaan sitten toista jaksoa ja ensi viikolla jälleen joka ilta meillä tulee tällä Facebook-seinällä jotakin ohjelmaa ja pääsiäisohjelmat ovat sitten luku sinänsä, mutta mennään niihin vasta sitten lähempänä pääsiäistä.
Olli, Juho ja Marko, lämmin kiitos teille. Kiitos myöskin sinulle, joka olet ollut tätä katsomassa. Ja jälleen huhtikuussa sitten meillä on tulossa Kysy Raamatusta -ilta, ja me pähkimme siihen sitten taas uusia aiheita ja uusia teemoja. Näin tänä iltana. Kiitos teille kaikille. Hei hei. Moikka.